Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warm-heartedly welcome in our Resurrection Meditation Service. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän ylösnousemuspalvelusmietiskelyyn. We have been now 3 days in the silence. Olemme olleet hiljaisuudessa nyt 3 päivää. There are many different traditions related to this where we are ending the Lent and when we actually celebrate the resurrection. On monia traditioita, millä lailla tätä, mihinkä loppuu paasto ja sitten millä lailla otamme vastaan tuon ylösnousemuksen. In Orthodox churches there is this night services. Ortodoksikirkoissa on tuo yöpalvelus, and that was coming last night, ja se oli viime yönä. We are now in the evening of the Easter day. Olemme täällä Euroopassa illassa, tämän pääsiäispäivän illassa, but this is a different time, of course, in Americas, mutta Amerikoissa on eri aika. But anyway, in our rhythm, we have been working with this idea of the Good Friday, mutta olemme nyt olleet meidän traditiossa nyt siinä, missä pitkä perjantain palvelus loppui. So we have in few ways today our meditation. Ja meillä on nyt parilla tavalla tämä mietiskely. We meditate actually the powers, these powers which are all of us needing to gain. Eli virittäydymme näihin henkisiin voimiin, joita meidän kaikkien tulee sitten saavuttaa, and which the Christ was emphasizing, ja mitä Kristus meille ilmensi. So let us all turn first into this process of the 3 days, ja käännymme tuohon prosessiin, 3 päivän prosessiin. And then when we have been meditating upon those powers, ja kun olemme noita voimia mietiskelleet, then we have the sayings of Christ, which were in that Easter process, ja sitten mietiskelemme Kristuksen lauseita, jotka liittyvät pääsiäisprosessiin. And then we have this mystery part, where we all can, in our imagination, contemplate about these 3 days, which were turning the whole destiny of humanity. Ja sitten myös menemme 3. osuuteen, mikä on tämä mysteeriosuus, jossa voimme hetken aikaa pohtia sitä, mitä kenties tapahtui haudan sisällä. But now, let us turn in to these 3 days. Mutta nyt ensin virittäydymme 3 menneeseen päivään. One of the objectives of human evolution is to accomplish this.
Yksi ihmisen evoluution tavoitteista on saavuttaa tämä. The center at the base of the spine, the heart, and head centers must come into full functioning activity. Selkärangapohjan keskuksen, sydämen ja pääkeskuksen on oltava täysin toimivia. And thus through a blending of the energy latent in the matter itself, ja siten sekoittain, sulauttaen itse aineessa piilevä energia, and stored up in the center at the base of the spine of the energy of the soul, joka on varastoitunut juuri chakran selkärangan alaosaan, sieluenergia, which has its seat in the heart, jolla on istuin, valtaistuin sydämessä, and all the energy of the spirit centered in the head, ja hengen energia, joka on keskittynyt pääkeskukseen. Bring the human being to the highest point of perfection. Tuovat ihmisen täydellisyyden korkeampaan pisteeseen. Through this fusion of energies, he becomes an active expression of God. Tämän energian sulautumisen kautta hänestä tulee aktiivinen Jumalan ilmaus. Spirit, soul and body. Henki, sielu ja ruumis, blended and united. Sulautuneena ja yhdistettynä, so that the body is indeed the vehicle for the soul. Niin, että ruumista tulee todellakin sielun työväline. And the soul is indeed the expression of the will and purpose of the spirit. Ja tuo sielu on todellakin hengen, tahdon ja tarkoituksen ilmaus. Gradually the higher centers come into increased activity. Vähitellen korkeampien keskusten aktiivisuus lisääntyy. And the emphasis of the force pouring through the body shifts to the centers above the diaphragm. Ja kehon läpi tuleva voiman painopiste siirtyy tuon solarplexuksen yläpuolella oleviin keskuksiin. The throat center awakens and becomes the organ of creative work. Kurkukeskus herää ja siitä tulee luovan työn elin. The heart center is vivified and the man becomes aware of his soul relationships. Sydänkeskus elävöittää ja ihmisestä tulee tietoinen sielusuhteissaan. His group responsibilities and the inclusiveness of the life soul. Jos hän ilmentää ryhmävastuutaan ja elämän sielun osallisuutta. Finally, the head centers awaken. Lopulta pääkeskukset heräävät and another range of perceptions enters into his consciousness. Ja hänen tietoisuutensa tulee toinen havaintojen alue. He becomes aware of himself as a soul. Hän tulee tietoiseksi itsestään sieluna, integrated as a personality. Persoonallinen itse integroituneena, and later still he becomes aware of the world of spirit, of divine life. Ja myöhemmin hän tulee tietoiseksi henkimaailmasta, jumalallisesta elämästä, of the unseen world of spirits, näkymättömästä henkimaailmasta, and of that cloud of witnesses who testify to the reality of the soul life, ja tuosta todistajien pilvestä, jotka todistavat sieluelämän todellisuudesta. So what did Christ say when on earth? Mitä Kristus sanoi, kun oli maan päällä? He that hath seen me hath seen the Father. Joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. He said also, he that believeth on me
The works that I do shall he do also. Joka uskoo minuun, hän tekee myös ne teot, jota minä teen. And greater works than these shall he do. Ja suurempia tekoja kuin nämä. Because I go unto my father. Koska minä menen isäni luo. What do we understand about this secret? Mitä me ymmärrämme tuosta salaisuudesta? Greater works than these shall he do. Suurempia tekoja kuin nämä te teette. Because I go unto my father. Koska minä menen isäni luo. He was the soul incarnate in the body. Hän oli ruumiissa ruumiillistunut sielu. Revealing the Father, the Spirit, joka paljasti isän, hengen, and through the mechanism of the body ja kehon mekanismin kautta, demonstrating the powers of the soul. Demonstroi sielun voimia, which the Hindus claim follow upon the awakening of the centers, jotka hindut, joista hindut väittävät tai esittävät, että se seuraa keskusten heräämisestä, and which they list as follows, ja jotka he luettelevat seuraavasti. And now we will go into these amazing powers, which are then following when the soul really takes the control of the lower body. Ja tässä nyt kuulemme näitä voimia, jotka todella tapahtuvat silloin, kun sielu ottaa kontrollin koko kehosta. Let us prepare to listen. Ja valmistautukaamme kuulemaan. The first one is anima. Ensimmäinen on anima. The power to penetrate all bodies and to bring the dead to life. Voima, joka tunkeutuu kaikkiin ruumiin osiin ja herättää kuolleet eloon. Christ could pass unseen into rooms and could raise the dead. Kristus pystyi kulkemaan näkymättömänä huoneisiin ja herättämään kuolleet. Ponder for a while. Pohdi hetken aikaa. The second Mahima, the power to include or make oneself large or to comprehend the universe. Voima sisällyttää itseensä ja tehdä siitä suuri tai ymmärtää maailmankaikkeus.
the power to include or make oneself large, or to comprehend the universe. Voima sisällyttää itsensä tai tehdä siitä suuri tai ymmärtää maailmankaikkeus. Third Laghima. The power to make oneself light so that one could float in the air or walk on the water. Voima tehdä itsestään kevyt, jotta voi kellua ilmassa tai kävellä vetten päällä. Christ walked on the water. Kristus käveli vetten päällä. Four, Garima. The power to make oneself heavy. Voima tehdä itsestään raskas. There is no record in the Christian scripture of Christ exercising this power. Kristillisissä kirjoituksissa ei ole tietoa siitä, että Kristus oli käyttänyt tätä voimaa. The power to make oneself heavy. Voima tehdä itsestään raskas. Five, Rapti. The predicting of events. Tapahtumien ennustaminen. Christ foretold his crucifixion. Kristus ennusti ristiinnaulitsemisensa. And of the power of cure diseases. Ja voiman parantaa sairauksia. Christ healed hundreds. Kristus paransi satoja. And of clairvoyance and clairaudience. Christ was both clairvoyant and clairaudient. Ja selvänäköisyyden ja selväkuulemisen voima.
Kristus oli sekä selvänäköinen että selväkuuloinen. Predicting events, tapahtumien ennustaminen, the power of cure diseases, sairausten parantaminen, clairvoyance and clairaudience, selvä näköisyys ja kuuloisuus. Prakamega, the power to preserve the body, voima säilyttää keho. Christ reappeared to his disciples after death with the same body, apparently, that they knew. Kristus ilmestyi opetuslapsilleen kuoleman jälkeen samassa kehossaan, jonka he ilmeisesti tunsivat. Visit van. The power of self-control. The power to control animals and people. Itsehillinnän voima, voima hallita eläimiä ja ihmisiä. All these Christ demonstrated even to the control of the demon-possessed persons. Kaiken mä Kristus osoitti jopa demonien hallitsemisen ihmisissä, joissa ne olivat. And of the hawks who ran down a steep place into the sea. Ja sikojen ja sioissa, jotka juoksivat jyrkästä paikasta mereen. The power of self-control, the power to control animals and people. Itsehillinnän voima, voima hallita eläimiä ja ihmisiä. Ishatvan, the power of universal dominion, universaalin hallinnan voima. This is everywhere claimed for Christ, ja tätä väitetään kaikkialla Kristuksesta, and is indicated by his being seated on the right hand of God, ja siitä osoituksena hänen istuimensa Jumalan oikealla puolella.
I am the light of the world. Minä olen maailman valo. I am the way, the truth, and the life. Minä olen tie, totuus ja elämä. These spiritual powers, which are then going to be manifested on the physical plane, are and have been throughout the centuries, throughout all human history, the ones that they have been envied. Nämä henkiset voimat ovat olleet juuri niitä, joita on kadehdittu. There is this very, how would we say, that the fact that nobody can fool these powers, either exist or they don't, and they will not come by cheating. Nämä jumalalliset voimat ei todellakaan tule huiputtaen, one has to really gain them, and because it needs many, many incarnations in order to gain them, millions of years, ja saavuttaakseen näitä voimia menee miljoonia vuosia. That is the reason, and of course a very, very huge, the life which is purified and committed to the highest, ja elämää, jossa on kääntynyt täysin sisäänpäin ja toteuttaa Jumalan tahtoa ja tarkoittaa kovaa työtä. That's why it is envied, because one cannot buy these powers. They have to be earned. Näitä voimia ei voi ostaa, vaan ne täytyy todellakin saavuttaa, ja siksi näitä voimia sitten kadehditaan. By those who have not been gaining yet the humility. Ja niiden taholta, jotka eivät ole vielä saavuttaneet todellista nöyryyttä. So now, when we are thinking about this three days, now we can think about all of that, what we were hearing. Voimme ajatella kaikkea sitä, mitä kuulimme. So what is happening there behind the tomb, the stone of the tomb? Mitä tapahtuu tuon kiven takana? Is the possession of these powers and the fulfillment of Christ's prophecy? Onko näiden voimien hallussapito ja Kristuksen ennustusten täyttäminen? That we shall do these greater things, so contrary to what the West calls common sense, että me teemme näitä suurempia asioita, on vastoin sitä, mitä länsi kutsuu maalaisjärjeksi. Miracles is not the material world controlled by the subtle forces and powers. Ihmeiksi tai ihmeitä, eikö materiaalinen maailma hallitse hienompia voimia ja valtoja. And may not man learn in time to operate in the subtle field? Ja eikö ihminen voi oppia ajoissa toimimaan hienommalla kentällä? And thereby acquire dominance over the merely physical and material, ja sitten saavuttaa määräävän aseman fyysiselle ja aineellisen suhteen. Such is the age-long belief of India
Tällainen on Intiassa oleva ikuinen uskomus, that through the development of the soul and spirit, että sielun ja hengen kehittymisen kautta, through the awakening of all the centers, kaikkien keskusten herättämisen kautta, man comes to his maturity and to his whole glory, että ihminen tulee kypsyyteensä ja koko loistoonsa. And somehow that is proved in the tomb. Ja jollain lailla tämä todistautuu tuolla haudan sisällä. But let us now go into that deeper meditation, what actually Christ said, and try to understand his sayings. Hetken aikaa pohtikaamme nyt sitä, mitä Kristus sanoi. Ja koettakaamme ymmärtää, mitä hän sanoo. Let us meditate upon the words he said in the episodes leading to Easter mysteries. Mietiskelkäämme sitä, niitä sanoja, mitä hän sanoi, joka johti pääsiäisen mysteereihin. Stay awake with me. Valvokaa minun kanssani. My Father, if it is possible, let this cup pass from me. Yet not what I want, but what you want. Isäni, jos mahdollista, niin menköön minulta pois tämä malja. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. So could you not stay awake with me 1 hour? Ettekö te voi pysyä valvilla edes yhtä tuntia kanssani? My Father, if this cannot pass unless I drink it, your will be done. Jos tämä malja ei voi mennä ohitseni, minun juomatta sitä, niin tapahtukoon sinun tahtosi.
Let thy will be done, not mine. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. See, the hour is at hand, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Katso, hetki on lähellä, ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Friend, do what you are here to do. Ystäväni, tee se, mitä varten tänne tulitkin. All who take the sword will perish by the sword. Kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Do you think that I cannot appeal to my father, and he will at once send me more than 12 legions of angels? Vai luuletko, etten voisi rukoilla isäni, niin että hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä? Father, forgive them, for
They do not know what they are doing. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Truly, I tell you, today you will be with me in the paradise. Totisesti minä kerron sinulle, että vielä tänä päivänä olet kanssani paratiisissa. Woman, here is your son. Here is your mother. Nainen, tässä on poikasi. Tässä on äitisi. I am thirsty. Minun on jano. It is finished. Se on täytetty. My God, my God, why have you forsaken me? Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Father, into your hands I commend my spirit. Isä, sinun käsisi minä annan henkeni.
And into these words we were ending our Good Friday meditation. Näihin sanoihin me lopetimme pitkäperjantain mietiskelyn. So now we will start very soon the last part. Ja hyvin pian aloitamme tuon viimeisen osan. But let us think again the end of this gospel story. Ajatelkaamme vielä hetki tuota evankeliumin lopputarinaa. And the curtain of the temple was torn in two, from top to bottom. Silloin temppelin välivero repesi kahtia ylhäältä alas asti. Now when the centurion who stood facing him, kun vastapäätä seisova sadanpäällikkö, saw that in this way, he breathed his last, he said. Kun hän näki tällä tavoin Jeesuksen kuolevan, hän sanoi, truly, this man was Son of God. Todella, tämä mies oli Jumalan poika. Reflect what he said, I, if I am lifted up, I will draw all men unto me. Pidä mielessäsi hänen sanomisensa, minä, jos minut kohotetaan ylös, minä vedän kaikki ihmiset luokseni. What happens behind the stone of the tomb? Mitä tapahtuu hautakiven takana?
He stepped down to darkness, endless dance of Hades. Hän astui alas pimennettyihin Haadeksen loputtomiin pesiin. Alone. Yksin. Christ steps into the courtyards of death. Kristus astuu kuoleman pihoille and meets the earthbound souls ja kohtaa maahan sidotut sielut. Evolution of soul through the portal of death, devouring Makara. Sielun evoluutio kuoleman portin kautta. Ja Makara, joka syö, was a long and tiring process to uplift matter from earlier solar system. Oli pitkä ja vaivalloinen prosessi nostaa aikaisemman aurinkokunnan aine ylös. Let us try to understand what might have been happening 2000 years ago. Pyrkikäämme ymmärtämään, mitä saattoi tapahtua 2000 vuotta sitten. Could it have been so that he, the Christ, then 2000 years ago, touched us all? Olisiko voinut olla niin, hän, Kristus, kosketti meitä kaikkia silloin 2000 vuotta sitten. What happened then? Mitä silloin tapahtui?
But what it happened was changing the destiny for whole humanity. Mutta mitä silloin tapahtui, muutti koko ihmiskunnan kohtalon. Into the layers of hell, all the sun gods descended. Helvetin kerroksiin kaikki aurinkojumalat laskeutuivat. But he, the Christ, was the first one from the earth chain. Hän, Kristus, oli ensimmäinen maaketjusta. Who made his way into the lowest hell. Joka kulki tiensä alempiin helvetin kerroksiin. Into the places that angels dare not to wander. Paikkoihin, joihin enkelitkään eivät uskalla mennä. And light is brought the first time. Ja valo tuodaan ensimmäistä kertaa. Into the cohorts of the lords of the frozen hearts and tearless eyes. Ensimmäistä kertaa jäätyneiden sydämien ja kyyneltymättömien silmien onkaloihin. He, the Lord of kindness and love, now meets the Lord of merciless shadows. Hän, lempeyden ja rakkauden Herra,
Kohtaan nyt armottomien varjojen Herran. Now with pride, looking into the eyes of endless forgiving compassion. Nyt ylpeänä, katsoen loputtoman anteeksi antavan myötätunnon silmiin. The Lord of Darkness falls on his knees. Pimeyden Herra kaatuu polvilleen. The arrogant, tearless eyes grow now. Ylimieliset, kyyneltymättömät silmät. Grow now the stream of regretting tears. Avautuvat nyt katuviin kyyneliin. First time ever. Ensimmäistä kertaa koskaan. What happens now, it makes the all earth shatter. Mitä nyt tapahtuu, saa koko maan järkkymään. And the Lord of Darkness admits the freedom to the earthbound souls. Pimeyden Herra antaa vapauden maan sidotuille sieluille. The permission to follow this divine visitor. Lupaa seurata tätä jumalallista vierailijaa. The avatar of love. Rakkauden avataraa. And the will of good sounds in the darkness. Ja tahdon hyvää. Kaikuu pimeydessä. The will of God sounds in the darkness. Ja Jumalan tahto kaikuu pimeydessä. It is finished. Se on täytetty. Now the angels have gathered on all choirs. Nyt enkelit olivat kerääntyneet kaikkiin kuoriin. Sounding the call for all kingdoms to rejoice. Kutsuen kaikkia valtakuntia riemuun. To witness the turning of the wheel. Todistamaan pyörän kääntyminen. But what happens in the tomb? Mutta mitä tapahtuu haudan sisällä? The body is still. Keho on yhä hiljaa. But in unseen, the wheel moves in through the seven stations, mutta näkymättömissä.
tahtovirta 7 voima-aspektiin läpi. Within the life vibrates, sisäisyydessä elämä värähtelee. Stimulates and aggregates, stimuloi ja kokoaa yhteen. Calls forth and awakens the sleeping substance. Kutsuu ja herättää nukkuvan aineen. The power shakes the death into life. Voima ravistaa kuoleman elämään. Energies from Aries resurrects. Oinaan energia ylöskohottaa. Light shapes the matter into a new form, into a new shape. Valo muokkaa aineen uuteen muotoon, uuteen muotteen. Seventh divine ray force shapes, molds, organizes. Seitsemäs säde virtaa, muotoilee, muovaa, organisoi. Forces into a new start ja pakottaa uuteen alkuun.
If I am lifted up, I will draw all men unto me. Jos minut ylös nostetaan, minä vedän kaikki ihmiset puoleeni. Dearest friends, we will end into the mantra and
to celebrate these fantastic energies of resurrection. Me luemme tuon viimeisen mantran ja sen jälkeen vain juhlistamme näitä ihania oinaan ylösnousemusenergioita. And this will be our end. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. Minä omistaudun vielä uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. I have no other life intention. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Dearest friends, many blessings, Easter blessings, and rejoicing Easter. Oikein ihanaa, sydämellistä, siunauksellista pääsiäisen aikaa. Lots of love to everybody ja paljon rakkautta kaikille. Let us work for him ja tehkäämme hänen nimensä kunniaksi työmme.
Oh.